valmistautunut puhumaan meille aiheesta, mitä lääkärin tulisi tietää tästä mystisestä, paljon puhutusta CBD:stä. Ole hyvä, Soili. Kiitos. Eli sidonnaisuuksia ei ole muunlaisia kuin, että kannabinoideista, en tiennyt, että olen niistä riippuvainen, mutta me ollaan niistä kaikkia. En ollut tiennyt tästä koko systeemistä suoraan sanottuna, kun sain tämän aiheen, mutta multa potilaat oli sitä kysynyt, niin oli hirveän innostavaa tutustua aiheeseen, mistä ei tiennyt mitään. Ja jos joku on lukenut Lääkäriportaalin mun haastattelun, siinä kerroin glykokalyksista ja suolistomikrobistosta, että ne on hirveän tärkeitä meidän terveydelle. Ja sitten on joku tällainen kolmas juttu vielä tosi tärkeä, tällainen niin kuin sielu, sosiaalisuus, mutta nyt mä tiedän, että se on meidän endokannabinoidijärjestelmä. Tämä CBD liittyy siihen. Eli tässä on, luennon aihe oli, että mitä lääkärin tulisi tietää, ja mulla sitten se levisi sillä tavalla, että mitä haluaisin tietää. Eli tämä nyt on hyvin riisuttu versio. Mulla pahimmilla oli 270 diaa, että mutta tahti on kova, pitäkää tuoleista kiinni. Eli totta kai ensin mennään Googleen katsomaan. Tämähän vaikuttaa aivan loistavalta, täysin lailliselta. Ja sitten mikä parasta, niin jos on jotain epäselvää, niin aina voi kysyä lääkäriltä. Eli sitten piti ottaa vähän enemmän selvää. No Yle Uutisiin voi aina luottaa. Mä katsoin, että mitä tulee niinku feediin, kun rupeaa googlailemaan, niin Yle Uutisia tuli varsin paljon. Ja tämähän parantaa kaiken. Mietitään hitsiläinen, että ei ole sivuvaikutuksiakaan, että vesijohto veteen vaan. Alkoi tulla pientä hypeä tässä, varsinkin kun meni tutkimusartikkeleita eteenpäin. Eli tässä tuli mulle ihan uusia asioita. Itse asiassa kannabidioli ei ole ollenkaan uusi. Se on löydetty jo 1940, eli sitä on tutkittu jo 60 vuotta. Mutta no, aika jännä, kun aina sanotaan, että se on vasta viime vuosina löytynyt, mutta se täysi molekyylirakennekin on selvinnyt jo vuonna 1963 ja sitä on tutkittu hyvin ahkerasti itse asiassa eläimillä, että sitten 77 vuonna saatiin koiratutkimuksessa aikaan verenpaineen laskua, mutta ne oli aika vaatimattomia ne tulokset eteenpäin. Ja se, että kun tuossa oli niitä reseptoreja, sitten piti ottaa selvää ja opettelin tämän endokannabinoidijärjestelmän. Eli se liittyy ihan kaikkeen. Se ei ole vaan niin kuin aivot, vaan tuo ykkösreseptorijärjestelmä, se on sellainen, joka tyynnyttää meitä hädässä, ihan niin kuin että tulee semmoinen rauhallisempi fiilis. Ja sitten tuo CB2R-järjestelmä on sellainen, joka hyökkää sinne, missä tulehdusta on. Eli siinä on nämä makrofagit, tai monosyytit kiertää veressä nämä tulehdussolut ja päivystää, ja tämä järjestelmä pitää huolta siitä, että kun johonkin pitää reagoida, johonkin tulehdustilaan, niin silloin reagoidaan. Ja se, että innostuin tosi paljon sitten, kun tämä liittyy vielä tähän endoteelin typpioksidisyntaazi-entsyymin toimintaan, eli sen elimistön oman nitron tuottoon, joka on antiinflammatorinen, niin että voi vitsi, että tämä on ihan huikeeta. Ja tuli pientä hypeä. Ja tässä on sitten, nämä mä hyppään nopeasti, mutta ihan vaan, että mihin kaikkeen sitten, niin kun kaikki vaikuttaa kaikkeen ja mihin sitten on toivottu, että myös tämä vaikuttaisi sitten tämä CBD. Eli tässä on nämä kaksi meidän omaa endokannabinoidia. Et onko tässä nyt, kun ihmiset voi kuitenkin huonosti, vaikka meillä on tämä loistava järjestelmä, niin onko siellä semmoinen reikä ja vika, jonka CBD täyttäisi? Tässä on tämä 3 kopla. Tämä joka ikisen lääkärin täytyisi tietää ja miten ne toimii. Ja nyt tästä ei sen enempää, mennään siihen kannabinoidimolekyyliin. Elikkä se on rasvaliukoinen ja voi kertyä rasvakudokseen. Ja huippupitoisuus, tämä oli aika jännä, kun noissa mitä oli näitä markkinamiesten ohjeita, niin siellä oli, että vaikutukset alkaa näkyä noin 8 viikossa, mutta sitten kuitenkin polttamalla saadaan huippupitoisuus noin sukkelasti. Ja totta kai niin kuin verenkierron kautta se vaikuttaa kaikkialle, ihan niin kuin kaikki, mitä me syödään, vaikuttaa kaikkialle ja mitä me hengitetään, vaikuttaa kaikkialle verenkierron myötä. Mutta se nieltynä imeytyy tosi heikosti, eli vain noin 6% niellystä imeytyy. Ja sen takia sitten kun käytetään näitä tippoja, niin niitä käytetään sitten, yleensä tiputellaan kielen alle, vähän niin kuin nitroa.
limakalvoilta imeytyy paremmin. Ja tätä on mainostettu sille, että tämä vähentää sitten THC:n haittoja. Tämä menikin aika monimutkaiseksi sitten, kun katsotaan, mikä se vaikutusmekanismi on, koska se itse asiassa tuo vaikutusmekanismi vähän muuttui sitten, mitä enemmän artikkeleja luki, niin se oli vähän niin kuin tulkittu eri tavalla eri artikkeleissa. Mutta siihen hypeen oli helppo mennä mukaan ja tuntuu, että tämä tosiaan on semmoinen puuttuva aine meidän elimistössä. Muuten tuossa alataulussa mä näen vaan itteni, niin näkeekö ihmiset diat? Näkee, hyvä. Ja tässä on sitten, että miten ne pitoisuudet, että jos käytetään molempia yhtä aikaa, miten ne muuttuu, niin mulla meni tässä pää pyörälle. Että oli annettu vähän sitä sun tätä kautta, että tämän saatte opiskella ihan itse sitten näistä luentomatskuista. Että mulla meni pää sekaisin, että mitenkä se nyt meni. Mutta tässä on sitten siitä sitoutumisesta ja se, että on tosiaan todettu, että haiman makrofagisoluihin kannabidoli voi sitoutua ja sen takia on tutkittu tätä myös diabeteksen hoidossa. Aika paljon on sitten semmoista niin kuin teorian tasolla, että on tällaisia oletuksia. Ja sitten mikä mua vähän hämmästytti, että välillä eri tutkijoiden mukaan se niin kuin on antagonisti ja toisten mukaan se on ehkä agonisti ja sitten oli näistä eri reseptoreista ja nyt ihan minkä vielä viikonloppuna kerkesin täydentää tätä esitystä, niin sitten siellä oli, että ei vaikuta näihin serotoniinireseptoreihin, että joo. Mutta sitten esimerkiksi tuo GFR55-reseptori, että ajatellaan, että tämä antagonisoi sitä. Tämän tutkimuksen mukaan tosiaan ei vaikuta, ei sitoudu ollenkaan näihin CB1 eikä 2. Niin tälläkin on sitten tavallaan niin kuin vastakkaisia vaikutuksia, että esimerkiksi tässä että vähentynyt tämän reseptorin ilmentyminen liittyy ahdistuneeseen käyttäytymiseen. Siis nämä on saatu eläinkokeissa esille. Niin se, että jos kerran tämän reseptorin vähentynyt ilmentyminen lisää ahdistusta ja CBD on se antagonisti, niin sitten se ei olisikaan niin hyvä. Mutta toisaalta taas tämän reseptorin suurempi ilmentyminen lisää ruokahalua, jolloin CBD voisi niin kuin vähentää ruokahalua ja auttaa painonhallinnassa. Että se on vähän niin kuin suo siellä, vetelä täällä. Puoliintumisaika on varsin pitkä sivuvaikutuksia ei ole kauheasti, mutta sitten täytyy muistaa, eli ne on ihan merkittäviä sitten nämä interaktiot näiden entsyymien osalta, jos on muita lääkityksiä käytössä. Monet mielialalääkkeet menee tuon SYP2C-systeemin ja SYP2D6-systeemin kautta, että nämä kannattaa sitten muistaa, tarkistaa sitten slaideista myöhemmin. Mutta sitten sekin oli mulle täysin hämärää, niin tosiaan, että mikä tämä on, mistä sitä saadaan. Eli tässä on nämä erilaiset kannabislajikkeet ja tämä sativa, niin se on se niin kuin teollisuushamppu, jossa THC-pitoisuus on olematon. Ja erilaisia noita hybridejä totta kai piti käydä myös niin kuin kokemusasiantuntijoiden sivustoilla, niin sielläkin oli sitten näitä hybridejä, missä sitten eri määrä oli sitten CBD:tä ja THC:tä. Mutta puhutaan teollisuus- ja hyötyhampusta. Eli CBD ei päihdytä ja sillä ei ole tekemistä niin kuin marihuanan kanssa. Ja marihuana ei ole hamppua ja hamppu ei ole marihuanaa. Ja tässä on sitten, mitä siitä hampusta saadaan. No siinä on kannabisteollisuuden tekemä slaidi, mutta tässäkin on, että CBD käy lääkkeeksi mitäs kaiken pahoinvointiin, kipuihin, lihaskireyksiin ja moneen muuhun vaivaan. Eli tätä niin kuin faktana pidetään, että se on tosi hyvä niin kuin lääkkeenä. No, mitä valmisteita sitten on? Niitä löytyy joka lähtöön. Ja sielläkin tuli sitten tätä
sekavuutta. Sitten kun mä olin lukenut ne lakiasiat, niin sitten mä en enää yllättynyt, että tuossa tosiaan, sitten kun klikkailin niitä, niin että tuotetta ei saatavilla. Mutta tässäkin aina, että aina voi kysyä lääkäriltä, jos ei oikein tiedä, että miten näitä tippoja käytetään ja mihin kannattaa käyttää. Ja taas Yle Uutinen 2019 kesältä, että ihan semmoisessa niin kuin positiivisessa mielessä on tuotu esille tätä. Mutta se mikä on sitten ongelma, kun mietitään sitä pitkää puoliintumisaikaa, niin tosiaan kun analysoitu näitä tuotteita, niin 35 näytteestä 9 sisälsi THC:tä yli sen hyväksyttävän määrän, mikä oli se, että se pitää olla alle 0,2%. Mutta edelleen tämä on Yle Uutisesta ja asiantuntijatahon kertomaa, että hitsi sentään. Et on se hyvä, ja sitten rupesi ihmetyttämään vähän, että no, miksi ihmeessä tämä ei olisi laillinen, kun tämä on näin turvallinen ja hyvä. Ja tämä on sitten markkinoijan sivustolta. Ja niin tässä, että siitä puhutaan ihmehoitona, ja to be honest, this isn't far from the truth. Me käydään kohta se totuus läpi. Mitä tämmöinen ihmerohto maksaa, niin näihin harvinaisiin epilepsioihin tosiaan 20-kiloisen lapsen annos maksaa tuon verran. Jos on 40-kiloinen lapsi, voitte kuvitella, että kustannus 150 € päivässä, niin ei ole ihme, että tämä herättää kiinnostusta. Mutta sitten jos käyttää näitä tippoja, niin sitten laskin sieltä, että jotain tupakka-askin hinnalla päivässä selviää sitten näistä sellaisista. Mutta minkä takia sitten tämä hypetystä vähän nostatetaankin, niin se, että jos oletetaan, että jollakin tuotteella voidaan saada apua ahdistukseen tai nivelkipuihin, niin tässä nuo summat on aika hurjia. Niin, ja sitten tätä markkinoidaan jo eläimillekin, mutta tosiaan puhutaan niinku hurjista miljardiluvuista, ja sitten CBD-markkinat, tämä oli arvio, Hamppumaan arvio, että $1 miljardiin vuodessa, mutta se on huikeassa nousussa. Niin, ja sitten Suomessa Mikael Jungner on ehdottanut, että kannattaisi niinku ottaa tästä hypestä kiinni. Ja sitten tässä on mukana niin kuin tuo Domaco, että tässä on mukana lääke- ja elintarvikeyritykset yhdessä rintamassa maatalouden kanssa. No, onko se laillista? Vihreissä maissa tämä CBD on täysin laillista. Suomi on siellä sinisellä. Ja se tarkoittaa sitä, että Suomessa saa 2 tuotetta, joissa on CBDtä, niin myydä lääkkeenä. Mutta kaikki muut on laittomia lääkkeitä. Mitä ihmettä, että kylläpäs täällä ollaan tiukkapipoisia näin hienon aineen edessä. Mutta sitten kuitenkin täällähän sanottiin, että on täysin laillista ja Suomessa ja mahdollista toimittaa kansainvälisesti. Mutta kysyn lääkäriltä. Sitten tämä on aivan huippuhauska. Tämä on 14. joulukuuta uutinen. Eli tämä on se Ilomantsissa sinnikkäästi, hyvin avoimesti hamppua kasvattanut henkilö. Ja tämä asiahan meni sitten oikeuteen, kun siinä ei ole mitään päihdyttä. Miksi hän ei saa sitä kasvattaa? Ja puhutaan 100 tonnin arvoisesta tuotepaketista. Ja oikeus teki päätöksen, että kasvatus lääkkeeksi omaan käyttöön on sallittua. Että on siinä yhdelle ihmiselle vähäksi aikaa sitten. Mutta se asia on sitten näin. Että sitä saa kasvattaa vähän enemmänkin sitten omiin tarpeisiin. Okei, no mitäs sitten EU? Uusi elintarvike on sellainen, joka ei ole ollut niin kuin, perinteisesti elintarvikkeena ennen vuotta 1997. Eli niin hampun siemenet on hirveän terveellisiä, se on tosi paljon omega-3, että se on vakiintunut elintarvike ja
eli se teollisuushampun niin kuin, niiden siemenien kasvatus on ok. Mutta mikä tämä tämmöinen uusi elintarvike oikein on? No, tämä prosessi on sillä tavalla kesken. Esityksen valmistelu jäi vähän viime tippaan, koska se itse asiassa parhaillaan on menossa nyt niin, että 1.4. Mennessä on pitänyt kaikki niin kuin rekisteröidä sitten nämä uuselintarvikkeet. Eli tuossa olikin se deadline. Ja tämä validointi se koskee vain näitä uuselintarvikkeita. Mutta näihin uuselintarvikkeisiin ei lueta CBD-tuotteita, jotka on kosmetiikkaa tai jotain höyryjuttuja tai jos niistä tehdään jotain lääkkeellisiä väittämiä. Niin mikä niiden suhteen sitten tilanne on? Eli hengitettävät tuotteet jäsenmaat päättää, samoin ravintolisät jäsenmaat päättää, niin sitten voidaan mennä tämmöiseen vähän hassun kuuloiseen tilanteeseen, että eli jokainen maa saa näistä päättää. Suomi on tässä niin kuin rupesin tykkäämään Suomen lainsäädännöstä, että se ainakin on selkeä. Niin tämä tilanne, että Belgiassa ei saa kaupitella ravintolisia, eli ei saa olla näitä, niin kuin, mitä laitetaan kielen alle, mutta saa vetää henkeen. Mutta sitä ei missään nimessä saa tuottaa. Tämä oli hauskaa tämän asian tutkiminen. Ja sitten se kosmetiikka. EUn kosmetiikka-asetuksen mukaan niin jostakin ihmeen syystä kasvinosia ei saa käyttää kosmetiikassa, mutta synteettistä kannabidiolia sitten saa käyttää. Ja sitten olisiko se tässä sitten se ero, että synteettinen CBD, se sisältää vain CBDtä, mutta sitten siltä kasvista tulee paljon muitakin fytokemikaaleja. Ja Suomessa yksiselitteisesti kannabidioli on lääke. Eli tässä on semmoinen hyvä muistisääntö. Jos siitä on resepti siihen epilepsiaan tai vaikeisiin MS-oireisiin, tai sitten jos sitä sattuu lääkkeeksi itselleen kasvattamaan, silloin on sallittu. No sitten hypetetyt hyödyt ja sitten todelliset hyödyt, mutta otetaan ensin ne huonot uutiset. Eli ei ole terveellistä polttaa. Kukaan ei suosittele kannabidiolin hengittämistä. Tässä on sitten nämä epilepsia sairastavilla lapsilla todetut sivuvaikutukset. Sitten maksa-arvojen nousua on todettu vapaaehtoisilla koehenkilöillä. Ja sitten tämä on ihan selkeää, sitten nuo interaktiot. Ja sitten pitkäaikaiskäytön vaikutuksia kehittyvissä aivoissa ei tunneta. Itse asiassa ei tunneta oikein missään aivoissa, vaikka tämä on tosiaan löytyy jo silloin 60, eli 60 vuotta tämä on ollut olemassa. Ja tässä on sitten tämä oli vielä niin tuore raportti, että tässä oli, että tähän ei saa tällä ei ole lainvoimaa tällä paperilla, mutta mitä ne nyt on laskeskellut tämän uuselintarvikeprosessin myötä, että 4 milligrammaa päivässä kannabidiolia 70-kiloiselle aikuiselle olisi niin kuin turvallinen annos. Ja tässä sitten näitä, mitä Yle Uutisissa tuli esille näitä vaikutuksia, niin mennään niitä vähän läpi. No se, että tuossa on kyllä tuommoinen virhe, että sehän Suomessa ei ole ravintolisä, vaan se on Suomessa laiton lääke, paitsi jos sitä kasvattaa itse. Ja sitten näissä tieteellisissä artikkeleissa niin aivan valtavasti oli niin kaikkea hyvää, mutta sitten mä oon oppinut lukemaan sen verran ravitsemustiedettä, niin mä oon oppinut lukemaan vähän rivien välistä. Elikkä se kuuluu, tuossa nuoli on siihen, että it belongs to a group of compounds. Eli se kuuluu siihen, eli se on tämän tutkijan mukaan ryhmitelty siihen, tavallaan siihen endokannabinoidin, meidän omien kannabinoidien, mitä ne saa aikaan ja mitä meidän oma se
typpioksidi, se endoteelin tuottama typpioksidi, se oma nitro, mitä se saa aika. Tavallaan tämä on niin kuin pistetty semmoiseen ryhmään, joka pitää meidät kunnossa. Ja sitten siitä saa tosi kivan kuulosta tekstiä. Mutta sitten, että mitä ne tutkimukset, ne oli ihan järkiä, niin kun kaikki nämä nivelrikkoja ja muut, niin, eli eläimet sairastutettiin endotoksiineilla, eli näillä lipopolysakkarideilla, mitkä pääsee verenkiertoon silloin, jos meidän suolistomikrobisto on huonossa kunnossa tai meidän suoliston limakerros on liian ohut. Eli vääränlaiset mikrobit periaatteessa niin kun päästään niitä ihmisenkin verenkiertoon. Et se on kyllä niin kun selvitetty, että se on se meidän nivelrikon syy. Plus sitten, että myelinillä, eli no ihmiselle periaatteessa, että jos syödään niin kuin lihaa, niin siinä on aina myös ne lihasten hermot, mitä me syödään. Eli sillä tavalla me voidaan altistua itse näille, mutta näin aiheutetaan ne sairaudet koeläimille, joilla sitten voidaan sitten tutkia erilaisia molekyylejä. Ja tässä mennään nyt, että mikä on se kliininen näyttö. Tämä on se näyttö. Eli ihan selvästi placebollakin saatiin ihan hyviä tuloksia kouristusten tai kohtausten määrän vähenemisessä, eli 4 verran, mutta tällä yli 40%. Ja yksikään, joka placeboa käytti, ei tullut kohtauksettomaksi, mutta lähes 3% näistä lapsista tuli, ja niitä kuitenkin oli tutkittu aika paljon. 8 tuli kohtauksettomaksi. Mutta sitten mennään muihin. Ruokahimoa aiheuttaa vähemmän kuin THC. Tupakan himoa ei vähennä, mutta kuitenkin, eli ahdistusta ei vähentänyt, mutta ei lisännyt masennusoireita viikon kokeiluaikana. Eli katsokaa noita N-lukuja, ne on aika pieniä. Se on yhtä tehokas kuin lume, tai tavallaan niin kuin, kun sanotaan, että sillä on vastakkaisia vaikutuksia kuin THC:llä, niin kyllä, ihan niin kuin lumeella. Opioideista tällainen satunnaistamaton, täysin niin kuin kuvaileva tutkimus, jossa annettiin ihmisille 2 kuukauden ajan ilmatteeksi geliä, jossa oli muitakin vaikuttavia aineita, niin puolet heistä pystyi vähän vähentämään opioidiannostuksia, mitä he kipuun käyttivät. Mutta sitten syöpäkipututkimuksissa ei ole vähentänyt, ja siinäpä oli se kliininen näyttö sitten siitä. Saattohoidossa tässä oli kaikki kannabinoidit, ei ole niin kuin mahdollista suositella, ei tuloksia. Pitkäaikaiskäytöstä yli 2 viikkoa käyttäneitä ihmisiä koko tämän 60 vuoden aikana alle 150, ja mä huomasin, että se koskee julkaistuja tutkimuksia. Ei ole lumetta parempi Huntingtonin oireissa, ei tyypin 2 diabeteksessa, ei ruokahaluhommissa, tuo opioiditutkimus oli tuossa edellä. Ei näyttöä ahdistuneisuuden hoidossa. Huomatkaa, psykoottisissa oireissa oireet lievittyivät, ja taas nuo nuolet N1, seuraavassa tutkimuksessa 1/3. No tuosta mä en saanut tolkkua, että monellako ne lievittyi, mutta Zuardi sai silleen niin kuin siinä tilastoanalyysissään niin, että olisi lievittynyt. Ja tuo leveke, tuo Zuardi oli myös mielenkiintoinen. Bipolaarihäiriöissä oli niin selkeästi tehoton, että Zuardi sitten luovutti tämän CBD-suhteen tuon 2010 vuoden jälkeen. Mutta kun tässä uutisissa sanotaan, että se on kauhean tehokas, niin piti katsoa se uutinen vähän tarkemmin. Siis tämä on aivan huikea, tämä on niin kuin jama ja kaikki termit, mikä herättää hyvin runsaasti luottamusta. Mutta vain yksi kertaannos ja N16, 16 ihmistä sai kertaannoksen. No siinä artikkelissa vedottiin prekliinisiin tutkimuksiin. Ja sitten tähän heidän omaan tutkimuksensa, jossa oli 15 miestä. Ja no CPD effect, eli se oli siinäkin placebon veroinen. Tämä alkoi kuulostaa hämärältä. Tai melkein placebon veroinen itse asiassa. Ja sitten kun siinä Yle Uutisen takana vedottiin niihin aivotutkimuksiin, niin silloin puhuttiin enää 3 henkilöstä.
Ja sitten mä katsoin sen tutkimussuunnitelman. Sen piti olla 3 viikon tutkimus, joka alkoi jo 2012. Mutta se sitten muutettiin jälkikäteen sitä, eli se rekisteröitiin jälkikäteen ja sitten se muuttuikin vain kerta-annokseksi. Eli tätä ei koskaan julkaistu sitä 3 viikon tulosta. Ja tämä meni niin. Sitten minusta tuli salaliittoteoreetikko. Tämä on ihan uskomatonta, ne artikkelit, mihin ne sitten viittasi. Ja tämä tuli vastaan sitten aivan jatkuvasti. Tilastollista eroa ei. Eli se, mikä tässä CBD:ssä on saatu aikaan hype. On saatu aikaan oletuksia. Ja ihan sama, mitä ne ihmisillä yrittää. Ja se, että nyt mä ymmärrän sen, että jos tulee sellainen tulos, joka ei ole toivottu, ihan niin kuin ravitsemustutkimuksissa tuttua, niin siitä vaan ollaan ihan hissukseen. Ja se artikkeli, mihin eniten siteerataan, että on amisulpiridin veroinen, niin se tehtiin jo vuonna 2002 ja tehtiin se tutkimus 2004 ja se uutisoitiin paljon myöhemmin ja nämä on muuttunut matkan varrella sitten nämä suunnitelmat. Ja se, että sitten otettiinkin mukaan tämä kemikaali, joka ei ollut alkuperäistutkimuksissa ollenkaan mukana ja siihen on ihan selkeä syy, koska tuo amisulpiridi on dopamiiniantagonisti. Mutta siinä ei ollut lumekontrollia. Okei, ja sitten tuo leveke. Se leveke itse asiassa, kun kirjoitti tämän artikkelin, tämä oli 2015, ja menin sitten katsomaan myös hänen niitä tutkimuksia, niin siellä sitten itse asiassa siinä, eli hän oli siinä, että se on yhtä tehokas kuin antipsykootti, ja niin siellä tutkimussuunnitelman sivulla oli linkki hänen nykyiseen työpaikkaan, joka onkin sitten Australiassa, ja hän sanoi, että ymmärräthän, että me emme tue minkäänlaisia yrityksiä kannabinoidin lääkekäytössä, emmekä anna mitään ohjeita sen käyttöön, että on niin heikko data sekä tehokkuudesta että siedettävyydestä. Tutkijallakin on lupa muuttaa mieltään. Eli kun luet Ylen uutista, lue rivien välistä. Älä luota Googleen, älä luota Yleen. Näytön puute, ja tässä riittää, tämä on hyvä kuva siitä hypetyksestä. Mun piti katsoa sanakirjasta, mikä on putative. Eli sillä on oletettuja antipsykoottisia, anksiolyyttisiä ja ruokahimoa tai ylipäätään himoa vähentäviä vaikutuksia. Ja tarvitaan kovasti lääkkeitä, urgent need, ja on ehdotettu, että se voisi auttaa niin ja näin. Eli toivon, että ihan sama mikä tutkimus, mikä uutinen, niin jos se on sellainen, joka tuntuu, että se koskettaa itseä tai omia potilaita, kaivakaa. Mutta tämä jatkuu. Tässä on yksi tutkija, joka hän on hyvin kiintynyt tähän CB1 ja ei muuta kuin työnnetään narua, että kerta kaikkiaan sieltä vaan jotain pitäisi löytää. Mutta mikään ei ole sen veroinen kuin meidän tämä oma endokannabinoidijärjestelmä. Se on täsmällinen ilman sivuvaikutuksia. Ja se, mikä sen sitten sekoittaa, minkä takia sinne on tullut se reikä, mihin työnnetään sitten milloin mitäkin molekyyliä, niin tämä voitaisiin kokonaan estää. Meillä on insuliiniresistenssi, on sitä resistenssiä, tätä resistenssiä, meillä on myös endokannabinoidiresistenssi. Ja tämä on se tausta, miten se syntyy. Siihen liittyy totta kai kaikki lapsuustraumat ja kaikki muu. Mutta periaatteessa se 3 kopla, mistä tuossa oli puhe. Näistä on puhunut yhdellä luennolla tuossa sitten, jos haluaa sen YouTubesta katsoa. Niin. Eli silloin kun auttaa yhtä, ihan mikä tahansa asia, jos on yhdelle hyvä, niin se on hyvä myös näille 2 muulle. Eli se on hirveän kätevää. Hoitaa yhtä, niin hoitaa kaikkia. Ja tämä on se, millä se hoidetaan. Kiitos.